Dippaappa sinne sisälle. Makkarasoppa. Voi vit! A la carte. Ja seuraava ruoka. Mä pelottaa, että se tekee näin! Ja paska auto kumollansa. Voi vittu! Kyytimässä olla kyllä niin saakelin varovainen, ettei käy tolla tavalla. Niinku tällä tavalla. No niin! Jos on huolia, murheita tai turhia toiveita, niin otetaan vastaan. Anna pankkona massia, potsu. Ei soo! Se näyttäisi olevan valmis nyt. Otas rahaa. Not kepi kaveri tämä. Täällä menee tää toinen haisu. Töötti tästä puuttaas pelistä. Että varmaan toista auto tuu vastaan. Perä pak tulee toinen auto vastaan perä. Siisos. Onneksi on hermot rautaiset. Ei tullut paniikki päälle, vaikka tuli auto vastaan. Tähän mä olin sanomassa. En varmaan mitään fiksua. Nyt taas äkkijarrut. Ei se vaan. Ei ne vaan jarrut vingu. Mitä teet? Sehän lähti nätisti ilmaan tosta. Kisaa haluttua sun romun kanssa. Kisaa? Eihän sä oot lähelläkään noita kuninkuusluokan ajoissa edes. Kisaa? Mihinkään, en mä tiedä lähdekö sun kanssa kaapaa. Toi on niin paskan näköinen vitun vekotin toi sulla autosta. Ei, en tiedä oikein. Pitää vähän miettiä. Voi vittujen kevää. Ei tässä tuu mitään oikeesti. Vittu, homma nyt vittu kunnon auto, niin katsotaan uudestaan. Painu vittuu saa. Kisaa? Fine. No tänne näyttää tota vittu sormesta. Vittu mä syötän sen sulla. Nyt Jokki lähdetään vähän kisailemaan. Jokki, nyt ei lähdetä kisailemaan. Nyt hyyt. Lämmät on ihan... Täällä on tilanne päällä nyt. Täällä on tapahtunut onnettomuus. Täällä on hirvi. Kaksi hirveä. Tää on sattunut hirvikolari. Ja sieltä tuli teinit, jotka rautti vielä. Eiku se on jo toi... Ja juna menee jossain saatanan kovaa. Vakavasti. Älä ota sitä vakavasti. En tahdon neuvoa. Jaha. Mutta kuuntele neuvoa. Vektor tuli sit sen... Blokkaa mun liikenteen. Ensi tuo pihakemiin ja neuvoa. Nyt tulee bussi. Hirveen raato lensi ja varmasti ei ole kiellettyjä kysymyksiä, mutta jos se jankkaa asioita, niin se on sitten semmonen. Sitä ei jaksa Erkkikään. Tai Erkki jaksaa. Erkki jaksaa mitä vaan, mutta muuten ei jaksa. Fuck you! Lois Lurso.